Mä katsoin joskus pienempänä Pikkukakkosta niin tallenteelta ja sitten me laitettiin se tallenne pois. Sieltä tuli mäkihyppyä sitten niin sieltä taustalta. Sitten mä katsoin sitä ja mä katsoin, että sillä yhdellä hyppääjällä oli pinkit sukset. Sitten mä kannoin, että mä haluaisin kokeilla tuommoista, että mä haluan pinkit sukset kanssa. Ja sitten äiti oli just kattonut lehdestä, että voi tulla kokeilemaan, niin sitten se ilmoitti sinne ja sitten mä tulin tänne. Jos mä oikein muistan, niin mua ei jännittänyt niin se yhtään. Mutta sitten se oli niin ihanaa, kun pääsi laskemaan sitä mäkeä suksilla ja lentää, niin se oli mun mielestä niin ihanaa hypätä. Jep. Itse mäessä, kun on hyppäämässä, niin siinä ei pysty ajattelemaan yhtään mitään. Et siinä vaan keskitytään siihen, että vaikka kuinka jännittäisi, niin se vaan menee ohi, kun lähtee siitä puomilta. Et silloin ei pysty ajattelemaan hirveästi muuta kuin, että pitää hypätä. Silloin kun on hypännyt, niin se on semmoinen, että jes mä tein sen. Parasta on varmaan se, että löytää kavereita sitten tämän lajin parista, vaikka ei uskoisi, että tosi moni harrastaa tätä. Kaverit aina tsemppaa ja niiden kanssa on aina tietty kiva jutella hyppyjen välissä. Mutta ekat hypyt tietenkin aina pelottaa. Ihan joka treeneissä mulla tekee aina se eka hyppy, että jännittää. Jos kaveri hyppää uudesta mäestä, niin saatan tulla perässä. Se on opettanut ainakin mäkihyppy sen, että se on tosi tärkeää, että ei luovuta heti, jos joku ei onnistu. Ei mäkihypyssä mulla ole hirveästi tavoitteita muuta kuin se, että mä pidän hauskaa tässä lajissa. Että se on tärkeintä pitää hauskaa. Se on aika pelottavaa, mutta sitten kun oikeasti se onnistuu, jos lentää todella hyvin, todella pitkälle, laskeutuminen onnistuu hyvin, se on niin tyydyttävää ja se adrenaliinipiikki on aivan loistava. Se on aivan mahtavaa.